kylmä. Vähän käsiä. Eikö sulla ole yhtään kylmä, kun sä oot täällä ulkona yöllä? Tuohan on auki tuo City Market. Heittääkö sä sut pois sieltä? Ei. Voitaisin mennä sinne lämmittelemään. Niin. Miksi sä oot täällä koko ajan? Enpä jaksa selitellä teille, kun ei mun tarvii. Enpäkä kysellä kaikilta joka helvetin asiaa. Joo. Ei, se on vaan mielenkiintoista. On niin vaarallinen toi sanakin mielenkiintoista, että todellakin. Jotkuthan pelkää jotain yhteiskuntaa tai tämmöistä. Joo, no en tiedä. Ei Voi luota. olla, että on niitäkin. Ainakin yöllä tuolla oli niitä. Kävin kaupassa yöllä, niin No, sä oot nyt koko yön ollut tässä. Miten sä tarkenet? lopeta toi kysely. Mä vaan ihmettelen, kun moni ihminen ei kestäisi tämmöistä kylmyyttä. Toissapäivänä oli 15 astetta lämmintä päivällä. Niin oli. Ja nyt ensi viikon loppupuolella tulee lämmintä taas. Tulee jo ennen sitä, ainakin ennustusten mukaan. Kohta on toukokuu. Niin. Et sä linja-autoa? En kävelyllä vaan tässä. Paljonko kello on? Se on 6:15, eli 15 yli 6 aamulla Joo, sunnuntai. joo, mä tiedän, että